Tervetuloa Kuningaskunnan paluu ohjelmasarjan pariin. Jyrki, mistä tässä ohjelmasarjassa on kyse? Tässä ohjelmasarjassa tutkimme Raamatusta, mitä Jumala on luvannut tehdä tällä Länsirannan alueella. Tämä maailmanpolitiikassa kiistelty alue jakaantuu kahteen osaan. Tässä ohjelmasarjassa puhumme tästä pohjoisesta osasta. Tällä alueella on Raamatussa monta nimeä. Se kutsutaan Samariaksi tai Israelin vuoriksi. Olemme nyt täällä Arielin kaupungissa, joka kuuluu Efraimin heimolle kuuluneeseen alueeseen. Tämä alue on hyvin keskeisellä paikalla siinä Jumalan suuressa suunnitelmassa, joka on vielä toteutumatta maailman historiassa. Nimittäin siinä Jumalan suuressa kertomuksessa, jossa hän vielä uudelleen rakentaa Israelin tuhoutuneen kuningaskunnan. Miten tämä Länsirannan alue liittyy tähän kuningaskunnan tulemiseen? Toinen puoli Israelista on vielä kadoksissa. Ja nämä vuoret ovat juuri sen aluetta. Ja Jumala on luvannut, että hän tuo vielä tämänkin kadonneen puolen takaisin omille vuorilleen. Katsotaanpa, mitä Raamattu sanoo tästä. Ja sinä, ihmislapsi, profetoi Israelin vuorille ja sano: Israelin vuoret, kuulkaa Herran sana. Näin sanoo Herra, Herra. Vihollinen on sanonut teistä, kas niin. Ikiaikaisista kukkuloista on tullut meidän omaisuuttamme. Profetoi siis ja sano: näin sanoo Herra, Herra. Koska teitä on joka taholta hävitetty ja ahdistettu, niin että teistä on tullut toisten kansojen omaisuutta, ja te olette joutuneet pahojen kielten ja ihmisten panettelun kohteiksi, niin kuulkaa Herran, Herran sana, te Israelin vuoret. Minä kohotan käteni ja vannon. Totisesti, teidän ympärillänne olevat pakanakansat joutuvat itse kantamaan oman pilkkansa. Mutta te, Israelin vuoret, kasvatatte oksia ja kannatte hedelmää kansalleni Israelille, sillä se on jo tulossa, aivan lähellä. Katso, minä tulen teidän luoksenne, te Israelin vuoret, ja käännyn teidän puoleenne. Silloin teitä viljellään ja teihin kylvetään. Minä tuon paljon ihmisiä, koko Israelin heimon, teidän rinteillenne. Kaupungit asutetaan ja rauniot rakennetaan. Israelista siis puolet on vielä kateissa. Mikä tämä toinen puoli Israelia sitten oikein on? Se on vähän pitempi juttu. Se alkaa kuningas Salomosta, josta Raamattu kertoo näin. Kun Salomo oli tullut vanhaksi, hänen vaimonsa taivuttivat hänen sydämensä seuraamaan muita jumalia, eikä hänen sydämensä enää ollut kokonaan antautunut Herralle, Jumalalleen, niin kuin hänen isänsä Daavidin sydän oli ollut. Kun Salomon sydän jakaantui kahtia, eikä hän enää koko sydämellään palvellut Herraa, niin siitä seurasi, että myös hänen valtakuntansa jakaantui. Katsotaanpa, miten Raamattu jatkaa. Niin Herra sanoi Salomolle: koska olet tehnyt näin, etkä ole pitänyt minun liittoani, etkä noudattanut minun lakejani, jotka minä olen sinulle määrännyt, minä totisesti repäisin valtakunnan sinulta ja annan sen palvelijallesi. Isäsi Daavidin tähden minä en kuitenkaan tee sitä sinun päivinäsi, poikasi kädestä minä sen repäisin. Näin myös tapahtui Salomon pojan Rehabiamin tullessa kuninkaaksi. Vain Juudan ja Benjaminin heimot pysyivät uskollisina Daavidin suvun kuninkuudelle. Muut 10 heimoa valitsivat kuninkaakseen Salomon palvelijan Jerobeamin. Tämä Jerobeamin hallitsema pohjoinen kuningaskunta otti nimekseen Israel, ja eteläistä kuningaskuntaa kutsuttiin Juudaksi. Tämä jako ei mennyt mitenkään sopuisasti, vaan johti sotaan Israelin ja Juudan välillä. Kyseessä ei siis ollut vain poliittinen konflikti, vaan perhetragedia, jossa veljet tappoivat toisiaan. Siitä noin 200 vuoden ajasta, jonka nämä kuningaskunnat elivät rinnakkain, suuren osan aikaa ne olivat sodassa keskenään. Tapahtui siis 3 asiaa. Ensinnäkin
Israel luopui Daavidin suvun kuninkuudesta. Siitä seurasi valtakunnan jakaantuminen ja kolmantena veljesten keskinäinen vihanpito ja keskinäinen tappaminen. Perheessä oli siis kaksi keskenään tappelevaa veljestä. Näistä Israelilla alkoi mennä huonosti. Sen kaikki kuninkaat johtivat kansan kääntämään selkänsä elävälle Jumalalle ja siirtymään epäjumalan palvelukseen. Tämän asian jo Mooses näki ja kirjoitti näin. Siksi Herran viha syttyi tätä maata kohtaan, niin että hän antoi kaikkien kirousten, jotka on kirjoitettu tähän kirjaan, kohdata sitä. Herra tempasi heidät pois heidän omasta maastaan, vihassaan, kiivaudessaan ja suuressa suuttumuksessaan, ja heitti heidät toiseen maahan, jossa he ovat tänäkin päivänä. Mooses siis näki jo etukäteen kansan karkoituksen ja hajotuksen, jonka Assyrin kuningas sitten Israelin kohdalla toteutti. Näin tämä pohjoisvaltio, tämä Israel, koki kansallisen kuoleman, eikä sitä enää valtiona ja heimoina sen jälkeen ole ollut. Israel näyttää siis tarkoittavan Raamatussa eri aikoina eri asioita. Voisitko selittää tätä vähän tarkemmin? Israel on nimi, jonka Jumala alun perin antoi Jaakobille. Tämä Israelin perhe muutti Egyptiin ja siellä siitä kasvoi 400 vuoden kuluessa kansa. Kun tämä Israelin kansa sitten siirtyi Egyptistä luvattuun maahan, myös tätä maata alettiin kutsua Israeliksi. Valtakunnan jakaantumisen jälkeen Israel-nimeä alkoi käyttää kuitenkin siis tämä pohjoinen valtakunta, eteläisen kutsuessa itseään Juudaksi. Ja tämän jakaantumisen jälkeen kirjoitetuissa Raamatun kirjoissa Israel yleensä tarkoittaakin nimenomaan tätä pohjoista valtakuntaa, eikä enää kaikkia 12 heimoa. Ja tämän jakaantuneen valtakunnan aikana ja sen jälkeen on kirjoitettu hyvin suuri osa Vanhan testamentin kirjoista, kuten esimerkiksi kuninkaiden kirjat ja aikakirjat sekä lähes kaikki profeettojen kirjoitukset. Esimerkiksi Jesaja vaikutti Juudassa ja hänen julistuksensa keskittyi Juudaan ja Jerusalemiin. Jesaja eli kuitenkin juuri sinä aikana, kun Israel vietiin pakkosiirtolaisuuteen. Hän ennusti Israelin tuhoutumisen ja sen, että Israelista pelastuu vain jäännös. Profeetta Jeremian aikana taas Israel oli ollut karkoitettuna maastaan jo yli 100 vuotta, mutta Juuda vielä eli omassa maassaan. Vaikka Jeremia julistikin etupäässä Juudalle, hänen kirjansa sisältää paljon puhetta ja Jumalan lupauksia myös karkoituksessa olevalle Israelille. Jeremia puhuukin toistuvasti erikseen Juudasta ja erikseen Israelista. Samoin tekevät profeetat Hosea ja Aamos, jotka vaikuttivat pohjoisvaltion alueella sen viimeisinä vuosikymmeninä. Raamattua lukiessa on siis tärkeää erottaa, milloin kirjoittaja tarkoittaa Israelilla tätä pohjoisvaltiota ja milloin kaikkia 12 heimoa. Pohjoisvaltio Israelia kutsutaan Raamatussa usein myös nimellä Efraim. Voisitko kertoa, mistä tämä johtuu? Tämä on hyvin tärkeä kysymys, jotta voimme ymmärtää oikein Raamatussa olevat monet Efraimia koskevat lupaukset. Katsotaanpa aluksi Jaakobin perhettä vähän tarkemmin. Jaakobilla oli 4 vaimoa, joille syntyi 12 poikaa. Kateelliset veljet myivät näistä Joosefin Egyptiin, jossa hänelle syntyi 2 poikaa, Manasse ja nuorempi veli Efraim. Yleensä Manassen ja Efraimin jälkeläiset laskettiin omiksi heimoikseen, mutta välillä Raamatussa kyllä puhutaan myös Joosefin heimosta, tarkoittaen näitä molempia yhdessä. Heimoja oli siis oikeastaan 13, mutta kun Leevin heimolle ei annettu omaa maa-aluetta, maata sai vain 12 heimoa. Vaikka heimojen laskutapa Raamatussa vähän vaihtelee, Jeesuskin puhuu Israelin 12 heimosta ja ilmestyskirjassa Uuden Jerusalemin porteissa on Israelin 12 heimon nimet. Vaikka Ruben oli esikoinen, Egyptistä lähden jälkeen johtaviksi heimoiksi nousivat kuitenkin Juuda ja Efraim. Ensimmäinen aikakirja kertoo Rubenista näin.
Hän tosin oli esikoinen, mutta koska hän saastutti isänsä vuoteen, hänen esikoisuutensa annettiin Israelin pojan Joosefin pojille. Häntä ei siis merkitty sukuluetteloon esikoisena. Juudasta tuli kuitenkin veljeään mahtavampi, ja hänen jälkeläisistään nousi hallitsija, vaikka esikoisuus joutuikin Joosefille. Näiden johtava asema näkyi muun muassa erämaavaelluksen aikana, jossa Juuda kulki ensimmäisenä, johtain ensimmäistä kuuden heimon joukkoa. Sen jälkeen tuli Jumalan liitonarkku ja sen jälkeen seuraavat kuusi heimoa, joita johti Efraim. Efraimista ja Juudasta olivat myös Joosua ja Kaaleb, jotka ainoina vakoojina uskoivat luvattuun maahan pääsyyn. Et luvattuun maahan saapumisen jälkeen myös ensimmäiset ja suurimmat maa-alueet annettiin Juudalle ja Joosefin heimoille. Muut heimot saivat alueensa sitten sen jälkeen. Nämä Israelin vuoret, joilla me nyt olemme, ovat juuri näitä Efraimin ja Manassen heimon alueita. Efraimista tuli myös pohjoisvaltio Israelin johtava heimo. Ja siksi koko Israelia kutsuttiin usein myös nimellä Efraim. Esimerkiksi profeetta Hosea käyttää pohjoisvaltio Israelista puhuessaan lähes pelkästään nimitystä Efraim. Mitä sitten tapahtui tälle etelävaltio Juudalle? Juuda jatkoi vielä omaa elämäänsä 140 vuotta. Mutta sekin sortui samoihin synteihin kuin Israel, ja sekin joutui pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan. Juudan kohtalo oli kuitenkin sillä tavalla erilainen, että heillä oli pyhät kirjoitukset mukanaan, ja he vielä tekivät siellä parannuksen, kääntyivät Jumalan puoleen ja palasivat takaisin. Tosin, kun he sitten hylkäsivät Messiaansa, he joutuivat uudestaan karkoitetuksi maastaan, ja tällä kertaa hajotetuksi kaikkien kansojen sekaan lähes 2000 vuodeksi. Ja Juudan paluu on alkanut sieltä vasta noin 100 vuotta sitten. Jumala on siis luvannut palauttaa myös tämän Efraimin omaan maahansa. Mitä Raamattu tästä kertoo? Tämä Efraimin palautus omalle maalleen on osa Jumalan suurempaa suunnitelmaa. Katsotaanpa ensin vähän tätä laajempaa kuvaa. Jumala on korjaamassa sen, mikä on hajonnut. Profeetta Aamos julistaa kirjassaan jo etukäteen Israelille tulevan tuhon. Mutta hän myös julistaa kirjansa lopussa lupauksen siitä, että Jumala vielä kääntää kansansa kohtalon. Katsotaanpa, mitä Aamos kirjoittaa. Sinä päivänä minä pystytän jälleen Daavidin sortuneen majan. Minä muuraan umpeen sen halkeamat, nostan entiselleen sen luhistumat ja rakennan sen sellaiseksi, kuin se oli muinaisena päivinä. Tästä ennalleen asettamisesta on siis kysymys. Ja Raamattu kertoo varsin paljon, miten se tulee tapahtumaan. Efraimin paluu omalle maalleen on oleellinen osa tätä ennalleen asettamista. Ja se alkaa siitä, että tämä kuollut kansa herää eloon. Sitten Jumala palauttaa Efraimin takaisin Israelin vuorille, josta se on lähetetty pois. Efraim myös kääntyy uudestaan Jumalan puoleen, tekee sovinnon veljensä Juudan kanssa. Tämä kahtia hajonnut valtakunta tulee taas takaisin yhdeksi. Ja lopulta heillä on yksi kuningas, Messias, Daavidin poika. Tässä ohjelmasarjassa myöhemmissä jaksoissa katsomme tarkemmin, mitä Raamattu näistä vaiheista puhuu. Miten sitten Jeesus liittyy tähän tarinaan? Jeesus on hyvin oleellinen osa tätä tarinaa.
sillä hän on se, joka herättää kuolleet. Hän on se, joka kerää kadonneet lampaat. Hän on se, joka tuo heidät takaisin. Hän poistaa vihollisuuden. Hän tekee yhdeksi. Ja hän on se Messias, se kuningas, jonka kuninkuuden alle kaikki lopulta palaa. No puhuiko Jeesus mitään tämän pikkuveli Efraimin paluusta? Jeesus kertoi monille tutun kertomuksen tuhlaajapojasta. Monille on varmaan selvää, että tämä kertomuksen isä on Jumala itse. Mutta moni ei ehkä ole tullut ajatelleeksi, ketä ovat nämä veljekset. Jo vanhassa testamentissa Jumala kutsuu itseään isäksi ja sanoo, että israelilaiset ovat hänen lapsiaan. Jeesus tunsi isän, hän tiesi millainen on isä ja millaisia ovat hänen poikansa. Ja siitä hän tässä kertoo. Tässä kertomuksessa vanhempi veli oli kyllä ulkonaisesti aina noudattanut isän käskyjä, mutta ei ole koskaan oppinut tuntemaan isän sydäntä. Nuorempi veli taas oli tuhlannut koko oman hengellisen perintönsä epäjumalille vieraissa maissa ja kääntänyt kokonaan selkänsä omalle isälleen. Luetaanpa Luukkaan evankeliumista, mitä Jeesus puhuu tästä nuoremman veljen paluusta. Silloin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisella on yllin kyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Minä nousen ja menen isäni luo ja sanon hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Niin hän nousi ja lähti isänsä luo. Kun hän vielä oli kaukana, hänen isänsä näki hänet ja tunsi sääliä. Isä juoksi häntä vastaan, sulki hänet syliinsä ja suuteli häntä hellästi. Poika sanoi hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Mutta isä sanoi palvelijoilleen, tuokaa nopeasti parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin. Pankaa sormus hänen sormensa ja kengät hänen jalkaansa. Tuokaa syöttövasikka ja teurastakaa se, nyt syödään ja iloitaan. Sillä tämä minun poikani oli kuollut, mutta heräsi eloon. Hän oli kadonnut, mutta nyt hän on löytynyt. Ja he aloittivat ilonpidon. Mutta vanhempi poika oli pellolla. Kun hän oli palaamassa ja lähestyi taloa, hän kuuli laulun, soiton ja karkelon. Hän kutsui luokseen yhden palvelijoista ja tiedusteli, mitä oli tekeillä. Palvelija vastasi, sinun veljesi on palannut ja isä antoi teurastaa syöttövasikan, kun sai hänet terveenä takaisin. Silloin vanhempi veli suuttui eikä tahtonut mennä sisälle. Mutta hänen isänsä tuli ulos ja suostutteli häntä. Poika vastasi isälleen, kuinka monta vuotta minä olenkaan palvellut sinua, eikä kertaakaan ole jättänyt käskyäsi noudattamatta. Kuitenkaan et ole antanut minulle edes vuotta, että olisi voinut pitää juhlia ystävieni kanssa. Mutta kun tuo sinun poikasi tuli, tuo joka on tuhlannut omaisuutesi porttojen kanssa, hänelle sinä annoit teurastaa syöttövasikan. Isä vastasi, poikani, sinä olet aina minun kanssani. Ja kaikki, mikä on minun, on sinun. Mutta piti hänet iloita ja riemuita, koska tämä veljesi, joka oli kuollut, heräsi eloon. Hän oli kadonnut, mutta nyt hän on löytynyt. Mielenkiintoista on, että Jeesus sanoi, että tämä nuorempi veli oli kuollut. Eihän hän ollut kuollut, ainoastaan nälkäinen. Jeesus siis puhui aikansa juutalaisille, heidän veljestään, joka oli kuollut ja kadonnut. Ja sitä vartenhan Jeesus oli tullut, että eksyneet ja synteihinsä kuolleet voisivat palata takaisin isän luo. Miksi ajattelet, että Jeesus puhuu tässä Efraimista? Luetaanpa Jeremian kirjasta. Minä tuon heidät pohjoisesta maasta, kokoan heidät maan perimmäisiltä ääriltä. Heidän joukossaan on sokeita ja rampoja, raskaana olevia ja synnyttäjiä. Suurena joukkona he palaavat tänne. Itkien he tulevat,
ja minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoillen. Minä vien heidät vesivirroille tasaista tietä, jolla he eivät kompastu. Sillä minä olen Israelin isä, ja Efraim on minun esikoiseni. Seuraavassa jaksossa katsomme Raamatusta, mitä isä ajattelee tästä pikkuveli Efraimista. Nyt kiitetään yhdessä siitä, että kaikki Jumalan lupaukset toteutuvat. Niin kuin sade ja lumi tulevat taivaasta, eivätkä sinne palaa, vaan kostuttavat maan, tekevät sen hedelmälliseksi ja versovaksi, niin että se antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän. Niin käy myös sanan, joka minun suustani lähtee. Ei se palaa luokseni tyhjin toimin, vaan toteuttaa sen, mitä minä haluan, ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Kiitos Herra sun sanastas. Jokainen sana herättää elämän. Jokainen sana toteuttaa sinun tahtosi, sinun hyvän tahtosi. Kiitos Herra sinun sanastasi. Kiitos Jeesuksesta, joka oli Jumalan sana, joka toteutti sinun tahtosi, osti ihmiskunnan vapaaksi. Sinun sanasi ei tyhjänä palaa, vaan se on toteuttanut sen ja se on jättänyt elämän. Sijaan on tullut elämä. Sinun suunnitelmasi toteutuvat, sinä puhut ja niin tapahtuu. Se versoo, se viheriöi, se antaa ruoan, se antaa elämän. Sinun sanasi. Joka aina sanasi. Se toteutuu, joka ainoa sanasi. Kaikki toteutuu, mitä kirjoitettu on. Kaikki toteutuu, mitä kirjoitettu on. Muistakaa entisiä tapahtumia ikiajoista asti. Minä olen Jumala eikä toista ole. Minä olen Jumala eikä ole minun vertaistani. Minä ilmoitan alusta asti, mitä on tuleva,
ammoisia aikoja ennen, mitä ei vielä ole tapahtunut. Näin sanon, minun päätökseni pysyy. Kaiken, mitä tahdon, minä teen. Kiitos Isä siitä, että ei ole toista Jumalaa. On yksi Isä, kaiken luoja. On yksi Jumala. Kiitos, että ei ole toista, ei ole sinun vertaistasi. Ja kiitos siitä, että sä olet alusta saakka kertonut. Sun suunnitelmas on näkyvissä, se on kirjoitettuna, se löytyy sun sanasta. Sinun päätöksesi pysyy. Sinä teet kaiken, mitä sinä tahdot. Myös sinun kansasi Israel, se palaa. Aamen. Pysyy kaiken, mitä